Jonkun verran multa on kyselty sitä, että no minkä takia sä meet siihen leikkaukseen, että sähän oot vielä nuori ja ei ne sun luomet nyt niin paljon roiku. Mutta mulla on kyllä jo useamman vuoden ollut sellainen olo, että kyllä ne aika paljon vaikuttaa. On koko ajan semmonen vähän väsynyt ja nuutunut olo, vaikka olisi nukkunut ihan hyvin ja muuten olisi ihan pirteä, koska kyllä ne luomet vaan painaa. Ja saan myös välillä kuulla sitä, että kylläpä sä oot väsyneen näköinen, mikä on tietenkin vähän kurjaa, jos ei olekaan väsynyt. En poista yhtä paljon, vaan jätän yhtä paljon. Kun joku kysyy, että otetaan yhtä paljon, niin mä aina sanon, että en. Koska se on yksilöllistä, että miten se on. Avapas silmä.